Nonni, saatiin viime homma siihen malliin, että päästiin tänne lähtemään katselemaan kuoppaa. Tuossa etupalla menee tuo moldovialainen kautta tanskalainen vieras, joka meillä täällä on. Arto ja renki Jermu meni jo tuonne. Täällä on ihan saatanan kuuma. Varmaan 30 alkaa olla lähellä kohta. No niin, tyypillisen tapaan kaikki muut on sähköitä kaivamaan, paitsi minä ja Jekkuna on sama kuin ennenkin. Seurataan pohjakalliota tuolta. Se on just tuossa, missä Arta näkyy naputtelee, niin siellä on pohjakallia ihan veden pinnalla. Sitten se sitten lyö tonne pressulle kassaan, mitä löytyy. Sitä hommaa tehdään tässä nyt varmaan pari päivää. Kuvassa noita työmiehiä. Mitä se otiks meidän kuva itseään? Kattokaapa miten on pehmeäksi hioutunut kallionpinta. Siellä on vähän tuosta möykköstä ja rikkonaksi, niin tässä on tämmönen melkein ehjä pinta. Siinä on rihillä menee. Joo. Nyt se Jermu pääsi kokeilemaan vaskaamista. Eikö on se aikaisemminkin vaskannut kuulemaan Tankavarressa, mutta nyt se on täällä legitissä autenttisessa maassa. Me väitän, että kokemuskin tulee olemaan sen mukaan, eli tyhjä vastaava. No joo, tuolla on nyt kasaa nostettu jonkun verran. Tässä vähän innostuttiin ruopottelemaankin niin paljon, että unohtui tämä kuvaaminen, mutta aika syvä kuoppa. Meillä on kalliota, pohjakalliota näkyy tuossa. Seurattu sitä tuonne alaspäin ja sitten tuo Rauman näkö on tommonen erittäin tehokas, mutta kiviä siirtämään. Niin se kaivo tuon uuden syvän kuopan, me saatiin pumppu siirrettyä siihen ja tässä näkyy vähän läjää mitä nostettu. Tossa on itse asiassa aika hyvä kokoinen kasa jo. Kuumaa on. Mä oon nyt aika monta vaikka koivaskoolia tuossa otettu, mutta ei ole sattunut kohdille. Se on jännä, että tuolta kun on tultu, niin tuolla oli rautaa ja tähän asti johonkin. Ja nyt kun tultiin tämä kalliokinkama näkyy noin tossa. Siitä tälle puolelle se yhtäkkiä niin kuin kuivahti se rauta. Rautaa ja ei rautaa. Me on vissiin huonoa ruokaseuraa, kun kaikki lähti. Me jäin yksin. Kaivo justiinsa kamat esille ja meidän tämän vuoden sponsorin tarjoamia kuivamuonia. Tuhtiannosta. Meillä on 2 eri sorttia. Nyt me en muista kyllä itse asiassa, että mättökö se oli se toinen. Mutta näitä me ollaan tänä kesänä popsittu ja kyllä on hyvä olla. Että kyllä nämä niinku piettää nälän kurissa. Ja simppeli, kun ei tarvitse vesi keittäyttää ja vaan kaataa ja antaa vähän aikaa seisoskella ja ei kun naamaa sitten. No, Arto, oliko hyvä? Oli. Niin. Mitä Jermu tummaa? Oliko uusi kokemus? Oliko syönyt? Joo. Vähän tuo joo, alas meni. Joo. Pussi on vähän semmonen temperamenttinen, välistä saa auki, mutta ei siinä kyllä ei siinä maan puolesta mitään ongelmaa kyllä ole. Tässä varmaan hetki vielä perseellä ja sitten mennään tuonne noin kokeilemaan ja tehdään jotakin. Niin, ainakin pumpataan vettä. Ei muuta. Ei ruveta pumppaa mitään muuta, siitä voi tulla sanomista. Joo. Eikä peukuttaa. Niin, ei peukuttaa. Mutta te saatte peukuttaa, muistakaa. No joo, tässä on ukot kaivellut tuossa vaikka kuinka. Ja aina välistä on otettu koevaskoolia vähän tuolta. Tuossa oli semmonen hyvä reikäkin, otettiin siitä. No, siitä nyt rautaa tuli, mutta ei vieläkään, tästä tänne päin ei ole vielä tullut mitään missään vaiheessa. Paitsi rännityksessä, ei kun hetken, sekin tuli tästä. Tuosta tonne päin nyt ei ole kauheasti merkkejä, paitsi tuolla ihan päässä sitten. Mut seuraavaksi tuolla näkyy tuo iso amfiboliitti, niin otetaan se sitten vetoon. Niin kuin kuuluu se polkea koskaan. Hevi! Ja. Bulldozer Roman in full speed. No niin, me lopetellaan tässä nyt ja ehkä kuuluu tuolla taustalla. No ei se ihan kunnolla kuulu, mutta siellä ukkoni jyskää päälle kohta. Niin kuin säännöstö lupasi. Täällä varmaan kastuu kohta, mutta ennen kaikkea tää jäähtyy toivottavasti. Tässä teille äänimaailmaa. Tulee vähän vettä taivaalta. Päästään näkemään, että pitääkö poikien kikkailla tuolla katolla. Vai
alkaako sataa vettä kohta sisälle. Kokki nelonen tekee pitäisi. Tänään aloitetaan tämmöisellä paskajutulla. Me lähdetään käymään tuossa aamupaskalla ja tämän päivän epistola sen jälkeen on sitten sellainen, että mennään Montulle ja pistetään nuo rengit kaivamaan meille hiekkaa. Ja minä ja Arto kootaan ränni. Nyt mulla tippuu housukko tasku täällä tavara. Otanpa vähän pois. Niin. Mutta mä ajattelin, että tämä kiinnostaa teitä tämä paskajuttu sen takia, koska jos katsotte, niin me menen kauas pois tuolta autoilta. Ja näette kuinka pitkä matka tässä täytyy kävellä, että pääsee vessoon. Eli me kävellään aina tuonne mutkaan asti. Näin, nopsaan tästä. Ja näin ollaan saavuttu tänne mutkaan. Ja kun me käydään takaisinpäin, tuolla kaukana näkyy nuo autot. Ja nyt pitäisi navigoida tämän Näröskän kuuluisan Easy to Access Boulderfieldin lävitte. Tästä menee polku jostakin. Missä se on? Mä väärässä mutkaa, se on vielä pitemmässä tuolla. Tulee kovin juoksukakka, niin tää on pitkä matka. Tuolla se on se polku. Tuossa näkyy. Tästä näin. Hop, hieno kvartsi. Oho, henge puhuu ja alkaa olla kiire. Näin. Ja siinä on se Easy to Access Boulderfield, joka läpi kävellään. Ja sitten tämmönen pikku mäki vielä pitää kiikkua, jotta ei olisi ihan liian helppoa. Tämä tietenkin hyvä, kun tämmösen mäen punnertaa tässä, niin alkaa jo kakka kurkia. Mutta siellä on vessa. Tässä on tosiaan tuolla lerkenttä. Mutta joo, siinä on paskamakki. Niin, tietenkin nythän se pitää kiikkua takaisin tämä mäki ja vasta sitten pääsee takaisin perusasioiden äärelle, niin kuin kaivamaan. Mennään sinne. Ollaan tullut tähän Rautakurun lanssiin ja otetaan tietenkin meidän tämän kesän sponsorin lähettämiä kuivalihajakundin Eins-pusseja, joka jätkälle 1. Eli se tekee hetkinen kumpia nämä tuhtia ja meillä on toistakin täällä, eli oliko se mättö. Joo. Otetaan mättöä tänään. Minusta se oli eilen sitä tuhtia, niin otetaan sitä tänään. No niin, katsotaanpa vähän mikä tämä jekku nyt tänään on. Eli tosta alumiiniränniä ja Arto vielä hakkee vähän tuota semmosen puisen syöttörän, niin täällä Jermu kaivelee, tai ainakin yrittää kaivaa kalliota esille. Ja se on vaan vähän hankalaa, kun tuo vesi nousee tuonne ikävästi tuonne. Ei näe mihin tökkii lapioille, sitten se kallio menee niin jyrkästi alaspäin, että sitten on vaikea saada kiinni. Pitäisikö meidän nykästä tätä pumppua vähän, sen saa vettä pois. No niin, täällä on taas vaihteeksi Montun tyhjennys käynnissä ja Rouman täällä vetää tämmöstä Majaniemi-tekniikkaa nyt. Me rakennettiin tähän ränni. Tää vielä ei ole ihan kaltevuksia sun muita säättä, mutta nyt mennään tämmöisellä setupilla. Meillä on Kulta-Jussi juorimatto, joka ei vieläkään näytä istumaan ihan täysin paikallansa. Sitten meillä on Expamedi, joka ei varmaankaan myöskään istu ihan täysin paikalle. Ja sitten meillä on vielä kerran yksi Kulta-Jussin tommonen juorimatto tuolla. Kierrätetään tuota vettä sillä lailla, että ränni huilattaa tuonne ja täytellään tuota pois tuolta. Vesi huilaa tästä takaisin. Ja niin se menee tosta Montun halki takaisin tuonne, mistä se pumpata, se tulee takaisin ränneen. Tää on niinku maailman pienin kiertojärjestelmä varmaan. Hirveä liejuhan tähän tulee, mutta vaihtoehto olisi kantaa tuo pumppu taas tuonne ojalle. Ja kun me pääsee tästä tyhjennykseen koko ajan, niin se tuntuu vähän tyhmältä nyt. Kylläpä tippuu tuo kallio. Jumalista, sehän menee alle ihan. Wow, it goes down. Yeah. Almost looks like it's a lip. Yeah.
Isit. Arto ja Jermu tuolla virittelee pumppua. Me vähän tasapainottelin tätä ränniä, se pitäisi teoriassa olla nyt ok. Ja seuraavaksi varmaan voi teillä pikku tauko tässä ja ootella, että tulee vähän vettä tähän nouseen. Sitten repastaan ränni käyntiin kaiketi. Tuolla on nyt jarrumaa paikoilla ja kun siellä alkaa vesi huilaamaan, niin katsotaan vähän virtausta. Teho alas! Joo, niin kuin näkyy, tehoa on ihan helvetisti. Taita vähän hiettoa. Ehkä ihan vielä pikkusen. Pikkusen. Tuolla välttää laittaa näin niin tuolla. Melko raju virta tästä, mutta eiköhän se kuitenkin jää sinne. Kiertovesisysteemikin näyttäisi toimimaan aika hyvin. Tänä vuonna meillä oli tällainen jännä uutuus, että meillä oli ensimmäistä kertaa lapsityövoimaa käytössä. Tämä Rouman oli tuonut omat poikansa vähän kokeilemaan kanssa kullankaivuuta. Lapset tällaisella työmaalla tietenkin tuovat aina vähän mukaan ekstra yllätyksiä. No joo, tässä kävi nyt semmonen rännin pikainen itsestään purkautuminen. Nyt vaskataan tämä rikaste kuitenkin, mitä saatiin sieltä pelastettua. Ja katsotaan, vaskataan tää kuitenkin. Joo, vaskauksen tulos oli, en tiedä olisiko sillä 10 ollut, 8. Me itse laskin noita tuossa kotvasiankaan poimittiin. Ei se tyhjä, tässä on videokuva, voi vielä katsoa, sinne jokunen näkyy. No niin, lähdetään tästä tuonne leiriin. Ja tää oli tämmönen setti taas tällä kertaa. Jos tämmöstä lieheilyä tai tuusailua tykkää katsella, niin tuosta alta kanavaa tilaukseen. Ja joo, ei mitään. Kohti se uusia seikkailuja.